Pizzeria Halem. No morjesta, se on Anssi tässä, terve. Haluaisin yhden pizzan tilata. Millainen pizza laitetaan? Voisin ottaa tommosen dillinkerin. Ei ole dillinger. Jaha, no mitä sulla sitten on siellä? Mulla on fantasia. Niin fantasia oli vissiin se, missä saa itse valita täytteet. Saa itse valita. Haluatko sä kinkku vai jauheliha? Joo. No, laita jauheliha. Ei ole. Siis mitä? Ei ole jauhelihaa? Ei ole jauhelihaa. No, paa se kinkku sitten. Laittako mä sulle ananas vai herkkusieni? Otetaan ananas. Ei ole. Ananas lopu. Siis mitä sulla sitten oikein on siellä? Älä mulle huuta kuule, mä olen uksituisyrittäjä. Mä tekee vaan mun parhaan tuon täällä, että sä voi huuta mulle noin. Jaha, selvä. Ottako sä sun pizzaa tulinen vai mieto tomaattikastike? No mieto. Ei ole. Mieto on loppu. Ottako valkosipuli? Siis mitä? No, laita vaan. Ai ole. Hei, mitä ihmettä tää nyt oikein on? Mulla ei aikaa tämmöinen. Tätäkään 5.40, tuleeko muuta? No, iso juoma voisi ottaa siihen päälle vielä. Ai ole. No, pieni juoma sitten. Ai ole. No, maito. Ai ole. Kraanavesi. Ai ole. Hei, onks sulla yhtään mitään siellä? Edes salaattia? Ai ole. Kebappia? Ei ole. Onks sulla hyvä mies edes pizzaa siellä, hei? Noutako vai tuleeko kotiin kuljetus? Nyt mä en oikein pysy kärryillä. Mitä sä edes tuot mulle? Tuleeko kotiin kuljetus? Tulee kotiin kuljetuksella sitten. Ai ole, auto on huolossa.